Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonloks ja tervetuloa uuteen videon pariin. Tämä video aiheena on, että hyvää syntymäpäivää Pate Mustajärvi. Joo, tänään on Pate Mustajärven syntymäpäivä ja tosiaan Joo, näin on. Joo, mä olen nyt koko ensi. No, mä puhun sitten seuraava. Videolla sitten, mutta joo, tänään juhlitaan Paten synttäreitä. Joo. Paten synttäripäivä tänään ja se oli sitten 67 vuotta Mustajärven syntymäpäivä ja vieläkin jakson laulaa. Ajatellaan vieläkin jakson laulaa, vai on jo vanha äijä jo. Näin on. Joo, se on taas sitten Paten päivä tänään ja et joo. Ajatelko sitä. Joo. Onneksi olkoon Pate Mustajärvelle. Tänä on se sitten syntymäpäivä. Se kuuluisan laulajan syntymäpäivä. Näin on. Mut joo, tää video alkaa olemaan nyt tässä. Se on sitten. Morjens! Tilaa kanavaa!